laita tykkäys tälle videolle, jos sä tykkäät Minecraftista. No niin, eli moro vaan kaikille, Söhöke täällä ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Mä tiedän, että viime videosta on ihan liian kauan. Mutta ei syytä huoleen, tässä videossa mä tuun kertomaan teille, minkä takia mä oon pitänyt taukoa ja mitä mun kanavalla ja mun videoiden kanssa tulee tapahtumaan tästä videosta eteenpäin. Eli kattokaa ihmeessä tää video ihan loppuun asti, niin ette missään mitä kaikkea mahtavaa mulla on tiedossa YouTuben suhteen. Ja ennen kuin mennään yhtään pidemmälle tässä videossa, niin tilastojen mukaan 65% tän videon katsojista ei vielä oo tilannut mun kanavaa. Just do it! Eli käykää ihmeessä tilaamassa mun kanava, jos ette sitä vielä oo tehnyt. Se auttaa mua enemmän kuin te osaatte arvaakaan. Eli käykää tilaamassa tuosta alhaalta kanava ja laittakaa kello päälle. Ja jos ette oo vielä, niin laittakaa samalla vaikka tykkäys tälle videolle, jos te haluatte lisää videoita multa. Mut tosiaan, mä aloitin siis tämmösen Minecraft Survival-maailman tässä, että mä voin pelata tätä samalla eteenpäin, kun mä selitän teille ja kerron teille vähän, että missä mä oon ollut. Eli tosiaan, mä oon nyt kesän ajan, about koko kesän ajan pitänyt taukoa YouTubesta niin kuin kaikkien mun kanavien suhteen. Ja syytä sille on oikeastaan monia, mutta yksi niistä syistä, minkä takia mä en oo nyt tehnyt videoita, mistä kukaan teistä ei varmaan vielä oo tiennyt, on se, että mulla diagnosoitiin ADHD, joka on tosiaan keskittymisen ja tarkkaavaisuuden häiriö. Ja koska mun on rehellisesti aika vaikea alkaa selittämään tässä, että mitä se oikein tarkoittaa ja miten se vaikuttaa mun elämään, niin mä näytän teille terveyskirjaston ääniklipin, niin te saatte vähän ymmärtää paremmin, että miten se esimerkiksi muuhun vaikuttaa. Nuoruuteen tai aikuisuuteen asti jatkuessaan ne vaikeuttavat keskittymistä opiskelu- ja työtehtäviin. Tarkkaamattomuus ilmenee vaikeutena kuunnella toisen puhetta tai seurata ohjeita, toistuvina virheinä etenkin yksitoikkoisemmissa tehtävissä, sekä toistuvina vaikeuksina tehtävien ja toimien järjestämisessä. Tarkkaamattomuus voi tulla esille pitkäkestoista keskittymistä vaativien tehtävien välttelynä, tehtävien kesken jäämisenä, päivittäisten asioiden jatkuvana unohteluna, aikataulujen toistuvana pettämisenä. Mut se mitä teidän pitää tietää musta ihmisenä on se, että mulla on ihan niinku lapsesta asti ollut tosi paljon vaikeuksia keskittymisen suhteen, mä oon ollut tosi äkkipikainen, on ollut asioita, mitkä on ollut ihan vaikeita mulle oppia, ja sen sijaan on kans ollut asioita, mistä mä oon heti kiinnostunut ja mitkä mä oon oppinut niinku oikeesti ihan heti. Ja koska tää ADHD on pääasiassa keskittymisen ja tarkkaavaisuuden häiriö, niin välillä on tosi paljon vaikeuksia löytää motivaatioa tiettyihin asioihin. Ja mä oon tehnyt YouTubea vuodesta 2018 asti, ja mä en missään nimessä oo kyllästynyt YouTubeen, mutta kun sitä on tehnyt tarpeeksi kauan, niin jossain vaiheessa tulee semmonen piste, missä aika moni tyyppi joko lopettaa kokonaan tai alkaa vähentämään videoiden niin kuin julkaisutahtia, ja sen sijaan, että mä yritän just kuvaa videoa ja meidän kissa Nappi tossa riehuu jotain. Hei Nappi, anna mun kuvaa videoa. Mutta siis sen sijaan, että mä julkaisisin ihan mitä vaan videoita, mistä mä en ehkä niin paljon itse tykkään, niin mä oon päättänyt ottaa vähän taukoa ja vähän niin kuin miettiä, mitä mä haluan tehdä YouTuben suhteen ja mitä kaikkea mä haluan julkaista YouTubeen. Ja nyt mä oon vihdoin ja viimein löytänyt sen idean ja sen päämäärän, mitä mä haluan tehdä YouTubessa. Ja mä aion tästä lähteen 3 eri kanavalle alkaa julkaisemaan videoita. Elikkä nämä 3 kanavaa on siis Höge, Höge 2 ja Boomi. Jos te ette vielä oo käynyt tilaamassa Höge 2 tai Boomia, niin mä käyn laittamassa tämän videon ylimpään kommenttiin linkin molempiin niistä kanavista. Käykää tilaamassa molemmat niistä kanavista, jos te ootte kattonut video tänne asti, koska mä tuun tästä videosta eteenpäin joka ikinen päivä tekemään teille uuden videon Höge-kanavalle, Höge 2-kanavalle sekä Boomi-kanavalle, ja mä lupaan, että te ette haluu missata niitä mahtavia videoita. Ja niille, jotka haluu tietää, että minkä minkälaista sisältöä niihin kanaviin on tulossa, niin te varmaan jo tiedätte, että Boomi-kanavalle tulee pääasiassa listavideoita eri aiheista, Höge-kanavalle tulee tottakai Herobrine-videoita, Minecraft-videoita, kaikkea sellaista, ja tohon Höge 2-kanavaan mä aion alkaa panostamaan siinä mielessä, että mä en tiedä yhtään, että missä me oikein ollaan tässä maailmassa. Täällä ei niinku näytä olevan oikein mitään, täällä ei ole mitään mobeita tai mitään missään. Meidän tää näköetäisyys käy aika pienellä täällä.
tuolla näkyy olevan vähän possuja ja tollaista. Mennään tonne. Esimerkiksi erilaisia lifehack-videoita, reaktiovideoita ja kaikkea muuta. Eli mä pyydän teitä kaikki, että jos te olette kattoneet video tänne asti, niin tehkää mulle se palvelus, että menette tilaamaan Höge 2 ja Boomin. Se ei maksa yhtään mitään teille, mutta se kanavan tilaaminen auttaa oikeasti ihan sika paljon. Ja hommataan tässä meille vähän nyt ruokaa, että saadaan tätä meidän survivalia eteenpäin. Ja mä en oikeastaan tiedä, että mikä mun idea tällä survival-maailmalla on. Aioks mä niinku tehdä tässä jotain sarjaa, vai onks tää vaan tätä selitys tai niinku kuulumisvideo varten. Mutta jos te haluaisitte nähdä tämmösen niinku 2023 uuden survival-sarjan multa, niin käykää ihmeessä laittaa kommenttia. Ja totta kai mä aion myös jatkaa tota Höge vastaan Herobrine-sarjaa, eli se ei oo lähtemässä mihinkään, siitä ei oo mitään huolta. Jos tää video saa, sanotaanko vaikka 100 tykkäystä täyteen, niin mä voin heti huomenna tehdä teille ekan uuden Höge vastaan Herobrine-videon. Mulla on ihan sika paljon hyviä ideoita liittyen siihen sarjaan, ja mä oon ihan varma, että tuutte tykkäämään niistä videoideoista, mitä mulla on suunniteltu sitä sarjaa varten. Ja tää video oli periaatteessa vaan tämmönen kuulumisvideo. Mä halusin vaan niinku päivittää teille ja niinku kertoa teille, että mä en oo katoamassa YouTubesta mihinkään. Mulla oli tämmönen aika pitkä tauko, ja mä pahoittelen kaikkia katsojia siitä, että mä en oo päivittänyt teille mitään, enkä oo sanonut mitään. Näistä tulevista videoista ja näistä uusista videoista, mitä mä tuun teille tekemään, tulee oikeasti ihan sika hyviä. Te tuutte näkemään, miten paljon mä tuun panostamaan niihin videoihin. Ja mä lupaan teille, että toi odotus, mitä te ootte oottanut näitä uusia videoita, se tulee olemaan sen arvonen. Eli oottakaa vaan, kun te tuutte näkemään niitä uusia videoita. Ja tota, me voitais itse asiassa tähän väliin vaan tehdä meille tämmönen pieni beissin alku tähän johonkin. Et ei aleta tekemään semmoista hirveän isoa beissiä, mutta joku pikku beissi tähän, niin voidaan laittaa tavaroita pikkuhiljaa talteen ja alkaa lopettelemaan tätä videoa. Mut joo, mä en oo yleensä tämmösiä niin kuin kuulumisvideoita tehnyt. Jos te haluatte, mä teen teille enemmän semmosia videoita, missä mä vaikka kerron mun kuulumisia, ja vaikka esimerkiksi avaan teidän fanartteja tai vastaan teidän kysymyksiin videolla, esimerkiksi joka viikonloppu tai kerran viikosta jotain semmoista, niin laittakaa kommenttia. Mä haluaisin tietää teidän mielipiteitä, ja toisin kuin monia tubettajia, niin mua kiinnostaa tosi paljon se, mitä sisältöä te haluatte nähdä. Totta kai lopullinen päätös on mulla, että mitä mä haluan tehdä tälle kanavalle, mutta mä otan kaikkien teidän mielipiteet ja ehdotukset huomioon, eli käykää laittaa kommenttia. Se ei todellakaan ole turhaa tällä kanavalla, koska mä luen kaikki kommentit, mitä mulle tulee. Mutta tää video alkaa nyt olemaan tässä. Jos te olette kattoneet video tänne asti, niin todella iso kiitos teille. Hei, tästä videosta eteenpäin. Joka päivä uusi video 3 eri kanavalle. Sisältö ei tule todellakaan loppumaan kesken. Ja jos te ette vielä oo, niin käykää laittamassa tykkäys tälle videolle. Ja kommentoikaa kommentteihin esimerkiksi, että miten teidän päivä on mennyt tähän mennessä. Ja kertokaa mulle kommenteissa, että mikä on teidän lempparipeli. Mua kiinnostaisi tietää, mikä on teidän lempparipeli. Tällä hetkellä mun lempparipeli on FIFA 2023. Ja mä odotan tosi paljon, että uusi FIFA tai EA FC 2024 tulee. Se on yksi mun lempipeleistä tällä hetkellä. Mutta tosiaan, kiitos kaikille katsojille jälleen kerran. Me nähdään taas kerran huomenna uuden videon parissa. Mutta siihen asti se olisi mun elikkä Högen puolesta. Morjes! Jos sä oot kattonut videoa tänne asti, niin sun pitää käydä tilaamassa mun toinen kanava nimeltä Boomi. Niin sä saat 2 viikkoa hyvää tuuria. Klikkaa vaan tän ruudun oikeasta yläkulmasta. Tai eti YouTubesta hakusanalla Boomi. Ja käy tilaamassa kanava ja laita video ilmoitukset päälle. Samalla sä voit osallistua lahjakorttiarvontaan.